Hyvää karkkipäivää! Hyvää joulua! Tervetuloa meidän joulujaksoon. Ja meidän tämän kauden viimeiseen jaksoon. Tässä jaksossa maistellaan vähän Ilmajoen Namituvan herkkuja. Namitupa on siis Ilmajoella tämmöinen erittäin söpö karamellitehdas, jossa on myös pieni myymälä siinä yhteydessä. Ja me päästiin siellä käymään oikein paikan päällä. Ja se oli oikein ihanaa, että suosittelen ehdottomasti, jos Etelä-Pohjanmaan alueella liikkuu. Oli sen verran niin kuin söpö paikka. Ja sitten siellä oikeasti siis pääsi näkemään sen, että miten esimerkiksi ne karamellit valmistuu, että se näkyy siinä ikkunan takana. Noi kaikki herkut on siis kotimaisia ja käsin tehtyjä. Kyllä. Ihan siellä paikan päällä tehdään. Hyvä suomalaiset. Aloitetaanko jostakin niinku jouluisesta herkusta? Aloitetaan tuosta polkasta, kun eikö se ollut se niinku vähän, mistä ne tulee tunne, missä ne niinku tuli niin, tunne. alun perin ehkä. Että toi oli vissiin nyt niinku joku tämmönen eka kunnon tuote. Ja tää on tämmönen perinteinen jouluherkku. Kyllä. Niin aloitetaan siitä. Kaikki ollaan... Niin. Et ainakin siinä on tosi söpö paketti. On. Jep, ja nyt voidaan siis vertailla, koska kaikki ollaan varmasti joskus jonkinlaista polkakarkea syöty. Niinpä. Just meinasin kysyä, että tykkäättekö te polkakarkeista? En yleensä hirveästi. Mä en kauheasti syö niitä, niin mä en muista, miltä ne oikeastaan maistuu. No on silleen niinku ihan ok. Eikä nyt niinku... Ja hyvä vinkki on, että sulattakaa näitä kaakaohun. Näitä nimenomaisia pudottanut kaakaohun. Oletteko te juonut sitä polkaviinasta? Joo. Tai sitä likööriä? Joo. Se oli meillä ainakin yhdessä vaiheessa kaikki joi sitä ihan sikana. Musta se on jopa parempaa kuin ihan se perus minttuviina. Kippis. Näitä saakin hetken imeskellä tässä. Mä rakastan imeskeltäviä karkkeja. Tämä on maistuu niinku jenkiltä. Mitä? Jenkiltä, purkalta. Tämä on aika tämmönen perus. On. Just kiva niinku jouluun, että sopii koristeeksikin. Niinpä. Ja tää on tämmönen, tiedät mitä saat, kun ostat tän. Varma valinta. Kyllä. Ja esimerkiksi kiva koristella jotain kakkuja tai muitakin noilla, koska niinpä. ne on nättejä karkkeja. Tykkäättekö te ylipäätään joulusta? Rakastan joulua. Minä myös. Ihan fine. Ei silleen mitään erityistä Niin. mielipidettä. Vähän sama. En oikein, lapsena se oli parasta, mutta nykyään se on vähän silleen, ei sillä enää mitään merkitystä. Mä yritän nykyään taas saada kiinni siitä lapsuuden semmoisesta fiiliksestä, että sen takia mä aloitan joulufiilistelyä vaikka aikaisemmin kuin ennen, että sit mä pääsen sellaiseen samaan moodiin kuin lapsena. No mä en pääse, koska ensinnäkään nyt, kun me kuvataan, on marraskuun loppu ja tällaista on vettä. Joten ei ole ihan hirveän joulunen fiilis. Ja toiseksi lapsena ne lahjat oli niinku parasta ja lahjat on vieläkin parasta. Mutta nykyään on se, että jos mä haluan jotain, mä vaan ostan sen heti. Niin silleen sit ei mulla enää mitään lahjatoiveita, kun mä vaan ostan kaiken, mitä mä haluan heti. Käytännön lahjat. Ja sitten usein mulla on se, että kun joku kysyy sitä jotain lahjoja, niin sitten sanoo jonkun, niin sitten jo tavallaan tietää sen, mitä saa. Että ei siinä ole semmoista niinku Jep. jännitystä. Se on tavallaan ikävää, mutta musta tuntuu, että mä monesti saan myös kaikkea, mitä mä en ole pyytänyt. Silleen ihan kivaakin juttua. Jos mä saan, niin ne on yleensä semmosia, mitä mä en olisi halunnut. Joo, mä en tykkää hirveästi yllätyksistä. Terveisiä kaikille Saran sukulaisille ja kavereille, että Älkää ostako Saralle lahjoja. Jep. Mutta siis mun mielestä parasta joulussa on se tunnelma, koska sitten kun aletaan joulunviettoa, kaikki niinku perheenjäsenet yleensä silleen kerääntyy samaan paikkaan ja sitten ollaan silleen vaan yhdessä ja vietetään sellaista laatuaikaa yhdessä, niin se on mukavaa. Joo, meillä ei keräännytä. Ja kun ei nykyään ole joulufiilistä. Se on vaan päivän muiden joukossa. Legit. Toivoisin, että pääsin töihin, että saisi tuplapalkan. Se olisi kyllä aika nice. Just miksi kaveri valitti, kun se joutui jouluaatoksi, ei hieman silleen, mä voin kyllä ottaa tuon sun vuoron. Sitten meillä on täällä tämmöisiä Salty Palms Toffee Salmiak. Tulipa tosi englanniksi. Mutta nämä oli tämmöisiä, meille kerrottiin, kun mentiin käymään, että he olivat juuri voittaneet siis, mikä se oli? vuoden salmiakki Finlandian. Vuoden salmiakki Finlandian näillä, mikä on aika huikeeta. Ja kuulemma he ovat niin kuin viime vuosinakin voittaneet salmiakki Finlandia. Esim. Eikös tuosta pulverista ollut kans yksi Finlandia? Nuo on myös äänestetty siis yleisön suosikiksi. Kyllä. Ja sopii näköjään siis myös vegaaniseen ruokavalioon. Ja ei ole gluteenia, pähkinöitä tai maitotuotteita näissä.
Juuri meinasin samaa sanoa. Mennään maistamaan. Eli voidaan sanoa, että Suomen parasta salmiakkia. Jep. Mä netistä luin, että siis noilla on tarkoitus saada salmiakki sellaiseen niin kuin määreeseen, sellaiseen Jos se lähtee lauseen alle, että salmiakki kuuluu kaikille. Vähän niin kuin kulttuuri kuuluu kaikille. Niin sit, koska salmiakki kuuluu kaikille, niin sitä tulee saada gluteenittomana, vegaanisena. Ja sitten oli niitä jostain vapaita salmiakkeja. En osaa sanoa sitä aineen nimeä, mutta siinä ei ole sitä jotain lakritsiuutetta, niin se ei nosta niin kuin verenpainetta. Aika kiva homma. Oliko se toi glyseeri-juttu? mitä Joo, tossa just luki? se. Kippis. Tää on niin hyvää. Mä rakastan salmiakkia. Mä en. Mielestäni on ihanaa, kun tässä on semmoinen, kun yleensä salmiakki on vaan tosi suolassa, mutta tässä on semmoinen kiva makeus. Joo, se toffee tuo tähän vähän semmoisen. Mutta alkumaku oli hyvin salmiakkinen ja vahva. Just se paras osuus. Ei. Omaan makuuni liian salmiakkinen, koska en tykkää salmiakista. Mielestäni on tosi hyviä. Mä oon ehkä enemmän lakritsi-ihmisiä kuin salmiakki-ihmisiä. Niin Sama. Mä oon molempi ihmisiä. vähän liian niin kuin salmiakkista. Mäkin ehkä tykkään enemmän lakritsista, mutta nämä on kyllä tosi hyviä. Haluaisitko sä Iida esitellä sun upean paidan? Haluanko? No kai, mun on pakko. Saako tästä selvää kameraan asti? Tässä siis lukee, että tahtoisin yksin peiton alla Instassa stalkata mun eksää. Ja kaikki, jotka tietää, mistä tää on, niin I love you guys. Mutta tää on siis Antti Holman tekemästä DNAn mainosbiisistä pätkä. Ja se on yksi mun lemppari joulubiisejä, koska mä rakastan joululauluja kaikissa muodoissa, englanniksi ja suomeksi. Mutta sellaiset suomeksi niin kuin typerät biisit, suomalaiset tyhmät joulubiisit on myös sellainen, että mun on pakko saada kuunnella niitä aina oikeasti. Rakastan suomalaista huumoria. Toi on niin hieno. Se on. Vinteristä löysin. Otetaan tähän, kun joulun alle kuitenkin ehkä vähän myös toi uusi vuosi tavallaan menee. Ja sitten yleensä tehdään jotain uuden vuoden lupauksia tai muita. Mutta nyt ehkä vähän arvaillaan ja ennustetaan, että mitä tapahtuu ensi vuonna. Niin otetaan tämmöinen, kuka todennäköisemmin meistä sitten ensi vuonna Saanko tekisi? kysyä välikysymyksen? Kysy. Tykkäättekö te uudesta vuodesta tai sen juhlimisesta? Tai En. juhlitteko te sitä silleen jotenkin? En. Mä siis, kun nuorempana en juhlinut silleen, mutta nyt mulla on melkein joka vuosi ollut jotain silleen, ei sinänsä juhlimista, vaan semmoista niin kuin hengailua kavereiden kanssa. Mutta en ole erityisemmin uusi vuosifani. Mun sisko on pilannut kaikki uudet vuodet, koska sen synttärit on silloin. Mä olen silleen, mitä se on tehnyt. Niin silloin aina juhlitaan sen synttäreitä. Joo. Mutta toki on siinä aina ollut sellaista fiilistä, että sitten sen synttäreillä on tavallaan aina ammuttu raketteja. Ja sitten on ollut just jotakin vähän uuden vuoden ruokaa ja muuta. Uusi vuosi on, niin. Tykkäättekö te raketeista? Mä tykkään siitä, miltä ne näyttää, mutta mä oon pienestä pitäen vihannut niitä, koska mä vihaan kovia ääniä. Sama. Joo, ehkä vähän sama. On ne niin kuin nättejä, mutta se on ihan hirveä meteli, mikä niistä lähtee. Ja Siis- roskaa, Niin. koska ihmiset ei kerää sitä pois ja sit sitä jää niin kuin joka paikkaan. Siis mä kyllä tykkään muuten, mutta nykyään kun on koirat. Okei, mun koirat ei onneksi välitä siitä paukkumisesta juuri ollenkaan, tai ei ne välitä. Mutta just toi roskaus on niin ärsyttävää, ja ne syö niitä roskia. Joo, Ja kiva. sitten just se, miten paljon siihen menee tavallaan turhaa rahaa ja niin kuin luonnonvaroja. Joku silleen niin kuin valotaide tai joku semmoinen modernimpi tyyli olisi ehkä kivempi. Mutta Eikö siis jossain maailmalla ole semmosia niin On drone-show-juttuja? vissiin. Niitähän on ollut Suomessakin. No mä en ole nähnyt. uusi vuosi konseptina on siis ymmärrettävä, mutta vähän outo. Koska silleen mulle tulee aina jotenkin outo fiilis silloin, kun alkaa jotenkin ajatella, että apua, että taas tämä vuosi on mennyt ja seuraava vaihtuu ja sitten pitää taas tottua siihen, että nyt joku uusi numero, mitä sun pitää kirjoittaa joka paikkaan. Ja se on outoa aikaa, mutta en mä sitä silleen hirveästi ole juhlinut ikinä. Vähän ehkä. Siis mäkään en oikeastaan ikinä juhli, mutta silti jotenkin ehkä uudessa vuodessa on enemmän tunnelmointi joulussa. Okay. Koska jotenkin, tai en mä tiedä, yleensä mä oon vaan siis kotona. Mutta jotenkin se uusi vuosi, kun muut on ulkona ja sä oot vaan kotona. Ja sit sillä on niinku merkitystä, kun vuosi vaihtuu, mutta joulu. Jeesuksen syntymä. Ei kauhean merkityksellistä mun elämässä.
Apua, hei. Mutta silleen se ei vaikuta mun elämään mitenkään, niin kuin joulu. Ja sitten yleensä uutena vuotena syödään juustoja. Mut niin joulunakin. Tai ainakin meillä syödään Me myös syödään juustoja. yleensä uutena vuotena. Okei, Siirrymmekö sitten siirrytään. ensi vuoteen? Siirrytään! Tai otetaan pieni kurkkaus sinne. Kuka todennäköisemmin ensi vuonna sanoo jotain kiusallista tavatessaan uusia ihmisiä? No eiköhän me kaikki tiedetä tähän vastaan. Siis olen samaa mieltä. No niin, N-Y-T, nyt. Oikeasti ei ole varmaan paljon vaihtoehtoja muuta kuin meikäläinen. Tai siis jokainen teistä on kyllä ihan kykeneväinen siihen, että älkää nyt On, mutta luulko liikaa. Iidalle se tapahtuu niin usein. Ei vaan. Mutta se ei ole silleen, kun mä oon tämmönen, että mä en pidä asioita niin noloina, niin sit se ei ole noloa. Sitten mulla on monesti käynyt, että mä alan heittää läppää tyyliin sen ihmisen kanssa, ja sitten me klikataankin, ja mä oon silleen, Niin. oh yeah. Niin. Ei se ole huono asia. Niin. Ja sitten se myös riippuu niinku siitä, että kuka tavallaan se on se toinenkin, Niinpä. että ottaako se sen Niinpä. niinku nolosti. Jep. Kuka todennäköisimmin saa ensi vuonna sydämensä särjettyä? Oletteko se valmiita? Joo. Juu. N, Y, T, nyt. Ja taas Iida on kaikki. Voi idut. Iida on kaikkien suosiossa. Mä siis todella toivon, että tämä ei tapahdu. Et sen takia mä en haluaisi tätä ennustaa, koska en jaksa enää. Mutta joo, olen poistunut deittiäpeistä silleen pääosin, niin sieltä nyt ei ainakaan luultavasti ketään idiootteja enää löydy. Mutta katsotaan, kyllähän niitä aina jostain putkahtelee. Todennäköistä ei ole se, että Laura esim. Särkisi sydämensä, koska Laura on niin hyvässä parisuhteessa, että me toivomme sen kestävän. Mutta sitten toki tuolla puolen sohvaa on tuollaista jengiä, josta ei ikinä tiedä. Niin. Mietitään sitä. Mietitään sitä sitten. Joo, jos niinku tämän vuoden perusteella katsotaan, niin ehkä Iida, mutta sitten, että ei voi yhtään tietää, mitä tapahtuu. Niin. Jep. No kukas meistä hankkisi uuden tatuoinnin? Tätä pitää miettiä. Niin. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Niin, sama. Mullakin. Niin. Voiko vastaa 2? Ja mulla on 3. Miettikääpä siitä sitten. Mulla on hyvä perustelu sitten. Okei, no niin. N, Y, T, nyt. Wow. Oho. Eli Okei. nyt siis minä ja Iida osoitettiin Fannyä ja Sara osoitti Iidaa. Juu, ja Fanny osoitti itseään. Niin. Kyllä. Ja siis mun perustelu tähän on se, että Iida haluaa tatuointeja tosi paljon, mutta Iida ei ehkä ole niin päättäväinen siitä, että mitä se haluaa. Niin sitten se voi olla siitä kiinni, että Iida ei vaan osaa päättää, että minkä se valitsee niistä. Ja mulla on niinku enemmän silleen selkeämmät visiot siitä, että mitä mä haluan tatuoinneiksi, niin sitten mulla on vaan esteenä se, että onko rahaa. Mä meinasin sanoa mun toisena perusteluna sen, että mä kerkeen ottaa niitä jo tämän vuoden puolella. Että mä kerkeen käydä vielä pari kertaa piikillä. Kyllä mäkin kerkein. Niin. Joo. Mun perusteella on se, että musta tuntuu, että Iidalla on taas... Tai joo, sullakin on selkeä visio, mutta musta tuntuu, että Iidalla on kuitenkin silti selkeämpi. Niin, kyllä mä tavallaan tiedän, Niin. mitä mä haluan. Mun pitää vaan silleen figure out. Mutta mulla on siis legit suunniteltuna ja sliiviä ja kaikkea. Ja sen takia, koska Iida kävi ennen suottamassa sen ensimmäinen tatuoinnin. Nämä on mun perustelut. Okei. Kuka vaan, tai siis luultavasti silleen suurin piirtein kaikki teistä ottaa Niin. tatuoinnin. Niin Ihan silleen- varmasti. Ja jos edellisiä vuosia katsotaan, niin kyllähän tämä kerran Niin. vuodessa on tässä niinku ollut Niin. tämä Juu. tahti. Kuka todennäköisemmin ensi vuonna kasvaa eniten ihmisenä? Tää on tosi vaikea. Mä Koska Niin me on. veikkaan, jo että eilen. kaikki. Niin. Jep. Mutta mulla on silti vastaus jo. Koska me siis puhuttiin, sori, alan nyt tässä jäpäämään, mutta siis kun Lauran kanssa näitä tehtiin, niin siis koska tulee harkka esimerkiksi. Niin se tarkoittaa niinpä. sitä, että jokainen meistä tekee jonkunlaisen kasvun Jep. kuitenkin, mutta se, että kuka kasvaa eniten. Ja toi on vähän silleen vaikea, koska eihän silleen kasvua voi oikein silleen mitata tai ei, määritellä. ja millä Niin. tavalla. Jep, sepä. Mutta mulla on silti vastaus. Mullakin on Kasvaako vastaus. mahaa vai mitä? Oletteko te valmiita? Ollaan. Joo. N, Y, T, nyt. Oi, Wow. kaikki muut vastas Laura, paitsi Laura vastas Sara. Joo. Joo, ja mä oon Lauran kannalla sen takia, että mä näen, että Laura voisi tehdä semmoisen kovan niin kuin kasvun ammattilaisena. Silleen, että esimerkiksi jos sä pääset johonkin hyvään harkkaan, niin sit sä pääset niin kuin kunnolla gameiin, ja sit mä näen, että Laura nousee silleen, että sä tiedät, mitä sä teet, ja susta tulee ammattilainen. Jep. Ja siis mulla on se, mä äänestin Lauraa, koska mulla on toive, että sä niin kuin, saisit
harkassa silleen itsevarmuutta sun tekemiseen, koska sä oot tosi hyvä jo kaikessa, mutta sitten musta tuntuu, että sä et välttämättä luota vielä siihen, mutta mä toivon, että sul kasvaa se itsevarmuus sitten harjoittelussa. Miksi tästä tuli tämmöinen positiivisuus? Koska se on Sama. totta. Niin. Sama. Ja miten muutenkin, mä näen, että Lauralla on ensi vuonna hyvä vuosi. Niinpä. Okei. Me nähdään hyviä asioita sun tulevaisuudessa. Mä valitsin Saran, koska jotenkin vähän sille ehkä samoja ajatuksia. Ja mä olisin voinut valita niinku Iidan tai Saran kummankin just ehkä sen harkan perusteella, koska just, että kun luultavasti nyt te menette yksin johonkin paikkoihin esimerkiksi, niin se niinku ehkä se tavallaan, mikä niinku kasvattaa ehkä sitten eniten. Toi on kyllä Ja sitten mä valitsin Saran, koska Sara on meistä nuorin, niin ehkä Saralla on sitten myös niinku vielä. Kasvun paikka. Niin. No ei. Sara. Nyt olisi vähän aika jo kasvaa. Selvä. Apua. Mutta siis mä just sanoin Iidalle yksi päivä, että siis me ollaan tässä joka päivä tyyliin. Ja oikeasti ensi vuonna me ei enää nähdä. Ja me ollaan varmaan eri kaupungeissa. Ja mä en tiedä, miten me Niinpä. selviää tästä. Niinpä. Aivan niin kuin alkoi itkettää. Seuraavana, kuka meistä todennäköisemmin pääsee unelmiensa lomalle? Tämä on helppo. Mulla on vastaus. Mullakin. Mulla ei. On mullakin. Musta tuntuu, että meillä on täällä sama. Varmaan. NYT nyt. Juu, täällä on nyt Juu. 3-1. 3 äänestää Fanny ja Fanny itse Saraa. Joo, mä äänestin Fannyä, koska Fanny on koko ajan ulkomailla Kyllä, sama. ja reissussa. Niin... Muut meistä ei matkaile edes. Juu, sanotaanko näin, että aika todennäköistä, että se ei ole kukaan muu tästä porukasta. Mutta siis mä ehkä ajattelin ton eri lailla kuin te. Koska mä ajattelin lomaa silleen, että se on niinku silleen, että sä voit vaan olla. Eikä sitä, että sä lähdet jonnekin. Niin, no joo. Niin sit mä ajattelin, että unelma olla Niin, kotona. Saran unelmaa vaan. no ei varmasti, mutta mä haluan sulle loman. Ja Fanny haluaa myös ensi vuonna, että mennään Lappiin reissulle ja se olisi sen unelmien loma. Se ei ole mun unelmien loma, mutta se on yksi unelmista. Joten me mennään Lappiin. Näette sit kontsaa sieltä. Kuka meistä todennäköisimmin keksii tekosyyn välttää jotain vastuuta? Tämä on kyllä vaikea. Tämä on Tää oikeasti on vaikea. Toi on vaikea. Mä tiedän, Ei, mä mitä tiedän. vastaan, mutta Mä tiedän. Ja minkälaista vastuuta. Niin. Ja kaikki on valmiita. Joo. No niin, NYT nyt. tämä on hyvä. Mä vastasin Sara ja mä perustelen tätä sillä, että tosi usein kun Sara, sun pitäisi hoitaa jotain ja me mennään vaikka, esim. Se kun sun piti hoitaa se yksi ravintola juttu ja me mentiin sinne ravintolaan, niin sit sä oot silleen, että ei mut mä oon nuorin, niin joku muu menee, on No kyllä joo, joku toi muu on tekee sen. Mutta siis, Niin sit mä jouduin sen tekemään, vaikka se oli sun vastuulla. se johtuu vaan siitä, että aina kun mä oon teidän kanssa, mulla tulee semmoinen olo. Mutta sitten jos mä oon yksin, mä oon ihan silleen, että mä pystyn tehdä mitä vaan. Älä oo meidän. Ja mä vastasin Fanny, koska tuli semmoinen mututuntuma. Et tsemppiä ensi vuoteen. Tsemppin Deerusta. Me siis Lauran kanssa uhriuduttiin itse. Äänestimme itseämme, Kyllä. koska me olemme tämmöisiä laiskoja sikoja. Että Niin. Ja mä luultavasti ainakin niinku itselleni keksin jonkun tekosyyn, miksi mä en jotakin tee. Se on kyllä totta. Juu. Ehkä se oli se mun vastausperuste. Mä yleensä, mulla on se, että jos se on just itselle, niin sitten mä en välttämättä tee niitä asioita, mutta sitten jos siinä on niinku paine joltain toiselta, niin sitten mä yleensä teen ne. Riippuu, koska toinen on. Niin. Sekin. Mitkä Iida sun perustelut oli itsellesi? Ei mitkään, se, että mä oon laiska sika. Okei, Joo. se oli sun perustelu. Mä ajattelin, että tulee vielä jotain syvää analyysiä. Nope. Okei. Ketä meistä kertoisi lyhyen tarinan, joka kestää oikeasti 20 minuuttia? Tähän on helppo vastaus. Tähän on 2 vastausta. NYT nyt. Yllättävää, että kaikki olivat siis sitä mieltä, että Sara. Jep, mutta sanoisin, että Iidakin menee tähän kategoriaan aika helposti. Mutta Joo, Ida on mä parempi tiedän. silti kertoa tarinoita, koska mulla aina kun mä oon kertoa jotain, mun aivot menee ihan silleen, että mun aivot ei etene. Joo, Sara tekee sitä, että se jaarittelee, niin Joo. se tarina on pitkä. Jep. Kuten ehkä tätä podia kuunnelee. Saattanut huomata. Jep. Ei se ole huono juttu. Ei, Paitsi mun välillä. mielestä se on ihan kiva. En sitten enää kerro teille mitään. Älä. Emme jakseta kuunnella. Kuka todennäköisemmin ensi vuonna suunnittelee suuria, mutta ei toteuta mitään? Hei, oikeasti, onko siellä heti vastaus? On. On. Joo. Okei. Pehmeä. NYT nyt. Joo. Yes.
Kyllä. Oikeasti easy peasy. Kaikki siis Joo. äänestettiin Iidaa. Joo, olen siis aikaansaamaton sika. No ei se nyt niinkään. Ei se niinkään ole. On se silleen, mä tiedän sen itsekin. Sen Kun näkee siis- mun kämpässä myös. Ja sitten ehkä sä osaat niinku, Unelmoida. niin, sitä just meidän sanoa, että Sepä. sä tavallaan osaat ajatella ehkä Niinpä. semmoisia asioita myöskin. Jep. Me muut ehkä ollaan Realisteja. ylirealisteja. Eli pessimisti. Mutta sitten samalla, mä tiedän, että mäkin suunnittelen suuria asioita, mutta mä myös on aika hyvä toteuttamaan niitä silleen. Esim. Tänä vuonna. Ollaan jo ensi vuodessa. Tänä vuonna just kaikki ne mun reissut, mistä Sarakin aina puhuu. Vaikka niitä ei oikeasti ollut kauhean monta. Mä olin Ruotsissa, Amsterdamissa ja nyt mä menen Belgiaan, eli 3. 3 Sit se enemmän kuin Suomen Ja eikö ympärysmatka. Ai niin. Ja milloin sä olit siellä Italiassa sitten? Se oli viime vuonna. Okei. Okay. Joo, itsehän olen ollut tänä vuonna Seinäjoella ja Oulussa. Sama, niin, aika Ja lailla. Tampereella. Otetaan nyt uusi herkku tähän väliin. Meillä on täällä, tässä on siis niin söpö teksti tässä pussukassa. Tässä lukee, että jouluhali tulee, nappaa kiinni. Ja täällä on omenan ja kanelin makuisia karamelleja. Nam. Let's see. Nämä oli siis yllätyksekseni vihreitä. Tai siis se on tavallaan yllättävää. Mä jotenkin ajattelin, että nämä on vaikka ruskeita. Mutta omenahan on mäkin. vihreä. No joo, mutta silleen ei se nyt tälleen karkissa ole vihreä. Niin. Ja kaiken lisäksi nämä on siis pieniä sydämiä. Se ei varmaan Se on näy söpöä. kameraan. Nämä on Söpöä. todella söpöjä. Mut näissäkin taas toi pakkaus on niin söpöä. Niin on. Mä voisin ostaa näitä vaan pakkausten takia. Todellakin. Oi, mä en tajunnut tuoksutella sitä pussia, mutta... Nekin on tämmöisiä kovia. Okei. Tippis. Oi, Mm. tiedättekö, kun on sitä omenahuppapuppaa? Mm. Tämä joo. maistuu siltä vähän miedommalta. En kyllä maistu kanelia yhtään. Kyllä se vähän sieltä tulee jouluomena maku. Mm. Joo. Jouluomena on hyvää. Kun tätä tälleen pureskeli tässä vähän, niin tuli ton niinku... Mä en tiedä mikä maku, mutta tosi tämmönen karamellinen maku. Mm. Ja kiva idea just vaikka joululahjaksi Niinpä. tai ihan muuten, kun on toi Jep. pussi niin kiva. Joo, noita voisi olla vaikka joulupöydässä, silleen kyllä mä voisin noita syödä. Meillä on täällä tätä pöyröpuluveria. Ja me ei nyt valitettavasti voida maistaa, koska me ei otettu mitään välineitä mukaan. Mutta siis tää on kuulemma sellaista, mitä voi esimerkiksi laittaa johonkin poppareiden päälle tai jätskiin tai johonkin viinakseen. Kuulemma todella hyvää. Uskon, että on Mäkin uskon. Voidaan kai haistella sitä. vähän sniffaamassa. Oota, mä luen. Sori. Siinä oli hauskaa juttuja niin kuin kirjoitettu Pohjanmaan murteella. Meillä oli ajatuksena ehkä vähän ostaa jotain ja laittaa tuota sinne, mutta arvatkaa ketkä unohti. Lol. Joo, mä en saa Etelä-Pohjanmaan murretta, niin mä en voi lausua noita. Mä voin lausua. Mä tykkäsin ainakin lapsena siitä semmosesta jääkiekko. Siitä. Olkaan salaiset pärskimähän. Maistele, älä hota lehra. Mitä se tarkoittaa? Varmaan Miksi niinku sä hotki. muun katot? Niin. Mäkin veikkaan. Tämä on itse tehty Ilimajoella. Ilimajoella Ja vähän hyvin- oulaisittain. Ja hyvin onkin. Mä en siis tykkää pulvereista. En halua, enkä tykkää. Mä tykkään, mutta ne on ehkä vähän vaikea käyttää, mutta sieltä sai oikeasti tosi hyvin vinkkejä, miten tota voi Niin käyttää. saikin. Tässä on semi-mukava semmoinen lakritsin tuoksu. Joo, kun Tai ne vaikka ei ole yleensä niinku- niin salmiakkisia. Jep. Niin kun... Joo, tää on varmaan sika hyvää. Toi on varmaan hyvää viinaksi. Ja mä voin oikeasti kuvitella toi pehmiksen kanssa. Olisi ihan tosi hyvää. Mennäänkö sitten tonne joulun ruokapuoleen, kun sehän on aika Okei. tärkeetä, varsinkin Joo. herkuttelu. Mutta ootteko te ikinä löytänyt joulupuurosta mantelia tai niinku yleisesti MP-joulupuuro? Tai MP se manteli siellä. Niin. Hmm. Ja MP niinku mantelit, kun niitähän pistetään klökiinkin ja kaikkeen. Siis Ja Mut- MP myös rusinat. rakastan riisipuuroa. Se on niin hyvää. Ja olen saanut mantelin ainakin koulussa. Meillä kotona ei oikeastaan ikinä laiteta mantelia puuroon. Ja mun mielestä se manteli on ällöttävä siellä puurossa. Sille en mä ikinä syö sitä. Mutta sitten mä haluan sen, koska siitä saa sen palkinnon. Ja sitten, Eikä sit saa muuta kuin hyvää onnea. kyllä meillä sai Koulussa sai. ala-asteella. Mitä? Onko teillä koulussakin oikeasti laitettu? Joo, niin.
Ja sitten Onkohan kun meilläkin? mä olin Mä en ala-asteella niin yksi harvoista, jotka söi sitä laktoositonta puuroa. Ja sitten mä olin ihan silleen, Mutta siis onko teillä ollut niinku silleen koko koulu samassa ruokalassa samaan Juu. aikaan? Joo. Ei, samaan aikaan ei. Meillä Niin, oli koska porrastettu. meilläkin oli porrastettu. No mutta mistä ne sitten tietää, ketä sai sen mantelin? No, tuot sen Niin, mantelin. ne vie sen mantelin niille. No tai niin, niinku mutta jos on näyttää. monta ruokailua, laittaisi ne joka ruokailuun oman vai Ei, onko siellä varmaan vaan se vai- yksi? Mun mielestä meillä laitettiin oma. Meillä oli ainakin silleen, että mä veikkaan, että sinne Vai puuro onko oli joka sekoitettu pakissa silleen yksi? tyyliin muutama manteli. Okei. Ja sit Mutta aina meidänkin muutama sai. koulu oli ihan tosi pieni. Niin Siis mä en muista, kyllä meilläkin ehkä oli koulussa, mä en oikeasti muista, koska mä en siis tykkää joulupuurosta, koska mä en tykkää riisipuurosta, koska se on niin tekstuurista. Ei puuron kuulu olla niin tekstuurista, kun ne riisipallerot on semmosia palleroita, ja Ai. mä oon silleen, mä en halua. Ja yleensäkin, jos meillä kotonakin tehtiin tosi harvoin, mutta jos tehtiin, niin mä en nukuin tyyliin se ohi. Mutta en myöskään ole ikinä saanut mantelia. Mä tykkään niinku, asioissa ylipäätään siitä, että on vähän tekstuuria. Mua ei haittaa se, että on jotain, mitä pureskellaan. Mutta ei puurossa kuulu olla. Riisipuuro on best. Ja mä Niin rakastan on. sitä varsinkin joulusin. Ja siihen jotain mehukeittoa päälle ja jotain. Ja siis olen löytänyt mantelin myös ala-asteella. En osaa sanoa, onko yläasteella esimerkiksi laitettu enää mun mantelia. mielestä meillä ei ollut yläasteella En enää. mäkään usko. Mulla on tähän hauska toinen tarina. Meillä oli aina silleen ala-asteella, että jos sen mantelin saa sieltä puurosta, niin sit sai jonkun pikku yllätyspussukan tai Meillä oli piparin. sama. Juu. Ja sit mä oon siis mun mielestä saanut molemmat silleen, että yhtenä vuonna semmoisen pikkupussukan ja yhtenä vuonna jonkun piparin. Että aina piti viedä se mantelikeittiö ja olla silleen, hihi, löysin. Jep. Siis kiva, kun Iida voittaa kaikki arvonnat ja näköjään voittaa kaikki mantelit. Ihan oikeesti. No, Jätä sorry. meille muillekin jotain. Kyllä siellä muutkin voitti. Meillä oli meitä aika paljon kuitenkin ala-asteella, että varmaan 200 ihmistä. Mutta toinen tarina siis sijoittuu lukioon. Ja tämä on legendaarinen juttu. Tämä on niin läppä juttu, että tämä oli siis meidän Abi-videossa myös mainittuna. Meillä piti aina joulujuhlissa tai muissa olla tarjolla puuroa tai ennen joulua. Ja aina siis meille luvattiin silleen, että joo, tänä päivänä on puuroa. Ne jotenkin aina ilmoitti silleen, että joo, puuroa tulossa. Ja sitten me oltiin kaikki silleen, jee. Että normaalisti ei kauheasti tarjottu puuroa. Se peruttiin joka kerta. Ja meidän joulujuhlissa oli aina tarjolla kanakeittoa. Tää. Ja tästä tuli niin legendaarinen heitto, että kaikki oli aina silleen, että olisiko puuron tilalta kanakeittoa. Ja se näkyy meidän Abi-videossa myös. Lollas. Että tänä vuonna joulujuhlassa ei ole puuroa, vaan kanakeittoa. Aika hauska. Niin siellä ei ainakaan ollut mantelia. No ei varmaan. Harmi. Kanakeittoa manteleilla. Itse. Onko Laura saanut ikinä mantelia mistään? En ole saanut. En ainakaan muista, että olisin saanut. Meillä ei kotona ole koskaan laitettu. Eikä koulussakaan. Että ei ole kyllä tilaisuuksiakaan varmaan ja hirveästi ollut sitä saada, mutta riisipuurosta kyllä tykkään. Ja lapsena mä söin aina niin kuin pelkästään kanelilla ja sokerilla sitä. Nykyään menee kyllä niin kuin noi kaikki tommoset keitot siihen päälle. Sama. Oikeasti kanelisokeripuuro. Parasta. Se on best. Mutta oikeasti aasinsiltana manteli siis glögissä. En tykkää. En minäkään. Ihan ok. Vähän turha. Toi just. Ja siis vaan tulee semmoisia ällöttäviä löllösiä. Jep. Sama rusinat. Jep. Ei kiitos. Mä rakastan rusinoita. Mä voin laittaa niitä mun glögiin. Sitten ne vähän turpoo Joo, silleen. sama. Niistä tulee mehukkaita. Joo. Sama rusinat simassa. Ainut milloin mä ymmärrän, että rusinat on simassa, kun sä teet sitä, koska se kuuluu siihen valmistusprosessiin, jos sä teet sen itse. Mutta niinku, mä en ikinä laita rusinoita. Mihinkään. Ei, mutta rusinat simassa on hyviä. Niin jo. Ne on musta just hyviä, kun ne vähän silleen kerää sitä nestettä ja sitten Jep. saa Joo, sen mä mehevä. tykkään silleen, mutta en voi kommentoida sima-asiaa, koska en tosiaan juo. Mutta siis ollaanko teillä yleensä syöty riisipuuronkaan niinku rusinasoppaa vai sekametelisoppaa? Ei kumpaakaan. Onko Sekametelisoppaa. jossain jotain rusinoista tehtyä? Koulussa oli ainakin aina Koulussa rusina. oli aina oli, rusinasoppa. se oli niin Mun mielestä pahaa. meillä oli aina sitä Okei. mössöä. Tai Teillä meillä oli on aina pahaa sellaista, missä oli tehdä. yli Niinpä. hedelmiä. Jeppis on ollut vähän rich. Koska mä en muista ainakaan tollaista, I don't recall. Tai sitten oli vaan jotain niinku luumukeittoa jotain. Mä rakastan luumuja myös, joten luumut ja rusinat. Mä kyllä tykkään siitä rusinasopasta enemmän kuin siitä sekametelisopasta. Aa. Joo, jotenkin ne niinku kaikki eri hedelmät siellä vähän ällöttää, kun luumusoppa on niinku hyvää Joo. ja rusina, mutta sitten kun sinne sekoitetaan jotain, mitä kaikkea omenaa Joo. ja muuta hömppää Sama. siellä sit on, niin
Mä taas tykkään sit sekametelisopasta enemmän, Samoin. koska mä en tykkää rusinoista niin paljon. Enkä luumusta. Mä tykkään luumusta. Mä tykkään luumusta niin kuin luumuna, Mm. mutta en missään muussa yhteydessä. Sitten mun äitipuoli tekee aina joulusin luumurahkaa. Mä Se on rakastan. ihan Mä sika vihaan. hyvää. Ja sitten se vielä laittaa sinne tyyliin semmosia kunnon luumun niitä niinku paloja. Ja se on oikeasti parasta. Mä maistan sen mun suussa. Joo. No. Luumurahkaa ja piparirahkaa. Joo. Sen takia mä en oikeasti myöskään varmaan välitä joulusta, koska mun mielestä jouluruoka, niin kuin, se on pahaa. Meinasin kanssa tulla aasinsiltana tähän. Että mitäs niinku noi suolaiset ruuat, niin Syön kinkkua, 1 kinkkupalan ja syön lohta ja siinä on mun jouluruoka. Tykkäättekö te jouluruoasta? Tykkään. no se on vähän silleen mun mielestä turha. Niin kun mä en syö esimerkiksi laatikoita, en mitään, En mäkään. ne on pahoja. Niin sitten ei mulle oikein jää silleen muuta kuin kinkku, lihapulla, lohet ja Niin. sitten jotain muita Niin. perunaa ja Nimenomaan. syms, mutta ei siinä ole silleen, että joskus mä olin silleen, että voidaanko syödä vaikka tortilloja jouluna, että se on niinku parempi kuin tää. Että kyllä mä nyt niinku nykyään silleen ymmärrän, joo, ja kyllä mä sitä ihan syön, mutta Siis ton takia me tehtiin kerran jouluna sushia. oi, toi joo. olisi niin hyvä joulu. Miksi aina pitää tehdä sitä rosollia? Joo, Koska kukaan ei siitä se on tykkää. ihan hirveetä. Niin miksi se pitää silti joka vuosi tehdä sinne joulupöytään? Kyllä. Paitsi, että meidän perheessä mun iske ja sit sisko rakastaa rosolia. Mitä? Joo. Tekeekö ne sen kermankin siihen päälle? Ei mun mielestä, tai ei Okei. ainakaan iskä tee. Musta mut se on en mä tosi tiedä, outo tekeekö se. yhdistelmä, että Se siellä on. laitetaan Mä sitä en- kermavaahtoa. Mä en ikinä Sitten aina ymmärrä. ala-asteella, kun meillä oli sitä, niin sit kaikki luuli, että se on niinku makeeta ja semmoista hyvää asiaa. Ja sitten ottaa hirveän kasaan. Ja sit se kauheeta. Mut siis mä nyt poikkean tästä, koska mä rakastan jouluruokaa. Mä en myöskään niinku syö niitä kaikkia, mutta siis porkkanalaatikko, my love. Porkkanalaatikko, lihapullat, kinkku ja perunat. Ja sitten kinkkukastike. That's all I need. Mutta siis kun se kinkkukaan on mun mielestä hyvä, se on yleensä semmoista kuivaa. Sitten teette sen väärin. No mä en ole itse ikinä tehnyt kinkkua. Mä otan sen 1 palan sitä kinkkua ennenpää. Itse en siis jouluruoasta tykkää yhtään. Olen muutenkin nirso-syöjä ja jouluruoka ei ole mun juttu. Mä ymmärrän, että se on perinteistä, mutta vihaan laatikoita ja vihaan kaikkea muutakin ja en lihaa oikeastaan syö, niin voitte kuvitella, kuinka paljon mulle riittää syötävää joulupöydästä. Eli silleen syön lohta ja jotain perunalaatikkoa. Juu. Joo. Siihen se yleensä jääkin. Mutta kysymyksenä tähän liittyen, jos mä nyt itsekin mietin sitä, miltä kinkku maistuu, niin tykkäättekö te kinkusta enemmän kylmänä vai silleen lämpöisenä? Kylmänä. Kylmänä kans. Joo, sama. Se on lämpöisenä ihan ok, mutta kyllähän se Ja- kylmä on. Siis low-key se kinkku on parempaa seuraavana päivänä. Niin on. Se on aina parempaa seuraavana päivänä. Ja siis oh my god. Siis joululimppu. Se on niin hyvää. Joululimppu on hyvä. Joululimppu ja pari siivua toi kinkkua ja sitten siihen sinappia. Joo. Ilman muuta sinappia ok. Nam, Mutta joululimppu ja lohto siihen päälle. Siis kyllä. Se on parasta. Joululeivät on niinku parasta. Se- mutta Kyllä. Jouluruoka. Joo, mä otan mieluummin sen saaristoleivän. sekin on hyvä. Joululimpu. Mä en oikein tykkään joululimpusta. Mitä? Mä rakastan joululimpua ja saaristoisleipää. Sama. Ja siis jouluruoasta, jos joskus on jotain jälkkäriä, niin yleensä se jälkkärikin on pahaa. Just Jos meinasin kysyä. Jos ei se ole, niin kuin peruspipari menee, mutta kaikki muut. Jos tehdään jotain joulukakkua, joulurahkaa, torttua, Tykkäättekö te muut joulujälkkäreistä tai niinku jouluherkuista? Joo, kyllä mä tykkään joulutortuista. Ja sitten, kun meillä on tosi usein silleen, että mä ja äiti vaan päätetään, että nyt on tätä jälkkäriksi, niin sitten viime vuonnakin meillä, ei viime vuonna, kun sitä edellisenä vuonna, meillä oli niinku pannakottaa mun mielestä. Niin meillä vaihtelee tosi paljon noi, että mitä me syödään jälkiruuaksi jouluna. Mutta silleen esim. Piparit. Mä tykkään siitä taikinasta. Mun mielestä piparit on vähän silleen yliarvostettuja. Ei. sen takia ne pitää aina koristella karkeilla ja sillä Jep. niistä tulee hyviä. Mä rakastan kaikkia jouluherkkuja. Löytyy harvaa niinku herkkua, mistä mä en tykkäisi jouluna. Nyt mä en osaa sanoa, mutta joitain on, josta mä en tykkää. Mutta muuten jouluherkut on parasta. Kaikki piparit ja tortut ja varsinkin luumurahkat ja piparirahkat ja Joo, muut. Ja sellaiset tehdyt kakut on muuten myös. niin on.
Mä en ole kauhean En useasti tykkää. syönyt mitään joulukakkuja. Meillä on aina just noin perus. Ja sitten meillä on aina semmoista puolukka, mikähän se nimi on, semmoinen jäädyke. Tavallaan. Semmoinen, joo, semmoinen vähän niin kuin jäätelökakku. Joo, vähän niin kuin, että se itse niin kuin tehdään. Ne Niin on parhaita. se on ihan hyvää. Puolukka ei ehkä ole niin kuin oma lemppari ja siitä joka joulu meidän joulupöydässä vitsallaan, kun osat siellä ei tykkää, niin sitten aina niin kuin, että no niin, siitä sinulle sitten. Siis toi on niin ärsyttävää. Oikeasti. Joo, joka joulu käydään tämä sama keskustelu siinä pöydässä. Ja sitten yleensä meillä on sitten myös noita niin kuin kuivakakkuja. Mikäs sen yhden nimi sitten on? En just nyt muista, mutta Joo. Ei, mutta joo. Meilläkin on kuivakakkuja. Meillä on ainakin taatelikakkua ollut. joo, se on Se ihan on sika hyvää. hyvää. Ja sitten tiikerikakku on aina best. Joo. Mutta en mä tiedä, onko sitä jouluna. Mutta Sitä taatelukakkua ei yleensä on. Niin Sitä on. Se on hyvää. Niin jo. Mutta siis jäädykkeestä tuli mieleen, että me tehtiin, kun mä olin pieni, mun synttäreille semmoista sitruunlakritsijäädyke niin kakkuu. Ja se oli tosi hyvää. Joo. Nice. Onko Niissä on ihan kiva idea. Niitä Niin ehkä on. tehdään niin kuin usein tai niin, tarpeeksi. niinpä. Ja jouluna suklaa kuuluu kanssa aina pöytään. Joo. Kyllä. Suklaahan on parasta vuoden ympäri. Joo, ja konvehtirasiathan siis. Joo. Niitä mä voisin syödä. Paitsi niissäkin on aina jotain tryffeli tai jotain pahoja makuja. Mä oon silleen, Se zapaklione. mikä? Zapaklione. Se on vähän turha suklaa. on Onko se se, joka kamala. on semmoinen neliö ja sitten siinä joku kiekura? Juu. Joo, se Ja on sit hyvä. mä en tykkää siitä ananaksesta. Mun Mä mielestä se on rakastan sitä. parasta. Mä en tykkää. Se ei ole, Hyvä siis, siis... täällä puolella. mä sanoisin, että se ei ole niin paha kuin kaikki antaa Mm. ymmärtää. Että kyllä sen voi syödä, mutta ei se mikään mun lemppari ole. Se on ihan sika hyvä. Se Ja on sitten best. toinen on se, missä on se punainen marmelaadi sisällä. Se vähän niin kuin juliakarkki. Juu, Joo, se se on on hyvä. paras. Se on oikeasti best. Ja niitä on aina se yksi. Juu, siinä siitä pitää aina rasissa. tapella, että Niin. kuka saa aikana sen. Pitäisi ostaa sellainen, jos on vaan niitä. Jep. Jep. Nekin on ihan sikakalliita. Jep. Ja sitten mun mielestä juustot kuuluu just kans jouluun. Että meillä on aina, tai ei nyt aina, mutta tosi usein niin kuin juustopöytä. Sama. Tai ei juustopöytä. Siis juustolautanen. Tai Mä semmoinen kuvittelin lauta. sen ison sivupöydän täynnä juustoa. Joo, meillä on siis kokonainen pöytä vaan juustoa. Onko meilläkin jouluna? Musta silti, mä enemmän silti yhdistä se uuteen vuoteen. Okei. Mm. Entäs niinku juoma? Mitä te juotte sit jouluna? Glögiä. Jammers. Glögiä. Ja siis mun mielestä paras limsa on Hartwallin jouluomena. Koska se on se on se kyllä on hyvää. niin hyvää. Mut siis juotteko te jouluna julmustia? Ei hyi. En Se ole ikinä on- maistanutkaan. Se on hyvää. Se Se, on, ei oo niinku, hyvää. se on joulu. Tai silleen se ei ole oikeasti niinku hyvää, mutta silti se on niinku hyvää. Sitä on vaikea selittää. Mutta siis glögi on best. Ja sit varsinkin nyt kun on päästä tähän aikuisuuteen, niin sit kun on näitä kaikkea erikoisglögejä, jossa on myös ehkä alkoholia. Paitsi ne ei ole yleensä kauhean hyviä, koska eikö tehdä niinku punaviinistä Joo, monesti? joo. Ja mä en hirveästi juo tykkää alkoholiglögejä, punaviinistä. niin mä en tiedä. Ja sit ainakin mitä mä oon juonut, on ollut tosi vahvoja. Mutta Hans Välimäen ne vuosikertaglögit on tosi hyviä. Okei. Ja nyt mulla on kotona, tää on tää jep. Ostin tuolta, kun oltiin Iidan kanssa Kalevan navetalla, niin sieltä taidus pistää semmoista niinku glögitiivistettä ja se oli jotain mustaherukkaa ja se on ihan sika hyvää. Nam. Mä ostin rosé-glögiä, tai se oli nimeltä jotain ruusuglögiä, mutta odotan, että pääsen sitä maistamaan. Nice. Ja siis piti tähän sanoa vielä se, että glögin lisäksi, koska joulukin on täynnä pelkkiä kuplajuomia, joita mä vihaan, mutta aamuisin ja iltaisin kuuma kaakao. Kyllä. Silleen vaikka jouluaaton aamuna esimerkiksi kelpaa aloittaa aamu Ai silleen. että. Meillä on ruoankaan aina kotikaljaa. Hei joo, sama. Hyi. Meillä ei ole enää, mutta meillä oli ennen. Tai aina, musta tuntuu, että aina kun me ollaan siis pohjoisessa, niin kuin vaikka mun papalla, niin siellä on siis aina. Siellä on, vaikka jos joulukaan, niin siellä on aina. Joo. Juu, Mut töissä kotikalja oli on niin hyvää. Se on kyllä ihan ok. Mä ehkä lapsen tykkäsin niitä enemmän. Sama, Mä aina ABClle, sama. kun käytiin syömässä, niin otin sitä kotikaljaa. Sama, siis sama oikeasti. Se on lapsena jotenkin parempaa. Joo. Te ootte outoja. Se haiseekin niin hirveän. Mutta pitäisikö meidän nyt tästä, kun puhuttiin, niin meillä on tämmöisiä glögikaramelleja täällä, niin maistaisi niitäkin. Joo. Kattokaa minkä värisiä. Wow, mitä? Mä ajattelin, että ne on tumman punaisia, mutta ei Mäkin. ollut. Siis Tuoksutellaan. nämä näyttää vähän semmoisilta niiltä pavuilta. Mä ajattelin, että ne näyttää papanoilta. Ne näyttää niiltä pavuilta. papanalta karkeilta, mitä on. Tummemman värisiä, mitä ajattelin. On. Niin onkin. Ei mun mielestä tuoksu kauhean voimakkaalle. Ei niin. Ja muuten tuli glögistä mieleen, että mä joskus juonut semmoista jotain niin kuin, juustokakkuakin, jossa on semmoinen glögikerros. Se Juonut on Joo, syönyt. Joo, koska nämä juustokakut, kun on mun
bravurin, niin olen itse tehnyt myös joku joo. joulu sellaisen. Ne on mun mielestä ihan ok. Mutta kun mun mielestä glögiä ei voi juoda kylmänä. Se on. Ei munkaan mielestä. Se Ja- pitää olla lämmin. Juu. Ja MP niinku vaalea glögi. En tykkää. Ei. Se on ihan okei, mutta kyllä mä sitä punaista mieluummin otan. Siis mun mielestä se vaalea on ihan hirveetä. Okei, Ei, niinku, liila. Tää on mininen. Mielenkiintoista. Maku kyllä tuli heti glögiin. Niin kuin, mielestäni tässä on enemmän semmoinen piparin maku. Mä meinasin sanoa, että tämä maistuu joulun mausteilta. no niin, Semmonen- samat mausteethan Niin. niissä kaikissa Se on joulussa kyllä on. totta. Mutta kyllä tässä vähän tulee musta sellainen glögi vibes. Testasitteko muuten niitä glögikuulia viime En. vuonna? En. Silleen, että kaadoitte sinne kuumaa vettä. En testannut mitenkään. En mäkään. En mäkään. Hyvin tämmöinen niin kuin mausteinen maku. On. Mun mielestä vähän mauto. Onko sulla makuaisti? No sun mielestä mikä ei ikinä Niin. haisekaan miltä. Pitäisikö huolestua? Pitkittynyt korona. Jep. Nää on ihan ok, mutta kyllä mä glögin mieluummin niinku juon glöginä. Joo, Jep. samaa mieltä. Ihan Mut ihan- hauskan makuisia. On. Voisi viedä vaikka vaihtelua. tuliaisena Niin. jollekin. Jep. Ja olisi taas ihan söpö joululahja. Kyllä. Kun tää paketti on tämmönen Pitäisikö se söppis. laittaa sinne sisälle? Joo. No millaisia jouluperinteitä teillä on? Onks teillä edes mitään? Niin, että onks teillä edes mitään niin kuin jouluperinteitä? Meillä ei oikeastaan. Mä en oikein tiedä, mikä kaikki olisi perinnettä, koska mä teen niin, tai siis joka vuosi me tehdään samoja asioita, mutta mikä siinä on perinnettä. No jos siis- se toistuu joka vuosi, Niin. se on perinne. Käydään aina sukulaisissa ja sitten katsotaan jouluelokuvia ja avataan lahjoja ja syödään. Se on semmoinen tosi basic kaava, joka toistuu aina. No okei, meilläkin ehkä niinku toi syönti, että koska meillä ei ole silleen, koska me ollaan vietetty, just kun mun vanhemmat on eronnut, mulla on välillä ollut iskeltä ja välillä äitillä ja välillä mummilla ja välillä Lapissa ja välillä Etelässä ja liias missä. Mut Välillä ehkä- Pariisissa. Ja... Niin, paitsi mä en ollut joulua, mä olin uuden vuoden Aikin siellä. niin olikin, sori. Mut niin. Ja aina vaihtuu ne ihmisetkin siinä ympärillä. Mutta ehkä just toi syönti on aina aika sama. Ja sitten, no lahjat tietysti. Mutta sitten meillä on yleensä kyllä niinku joulusauna. Sama. Ja Ja en tiedä, mitä joulusta siinä on. Muuta kuin, että se tapahtuu jouluna. Ja pakko kertoa hauska tarina. No. Siis kerran, kun olin pieni, niin niin kerran, kun olin pieni ja oltiin iskällä joulu ihan Haukiputaalla, niin siis mentiin saunaan. Ja sitten just kun me oltiin siellä saunassa, niin joulupukki tuli. Joku aina kävi pitää. Sitten me laitetaan vaan saunatakit päälle ja mennään sinne kesken saunan. Mielenkiintoista. Siis meillä, tai ainakin mulla, mun jouluun kuuluu se, että on pakko katsoa Joulupukki ja Noitarumpu, koska se on paras jouluelokuva. Mä olisin kysynyt tämän uutena kysymyksenä, mutta kertokaa nyt samaan syssyyn. Mikä jouluelokuva pitää aina katsoa? Ei mikään. Joulupukki ja Noitarumpu. Se on Se on best. niin bangeri, Siis se on paras lasten elokuva. Oikeasti ihana, kiitos Iida. Siis munkin mielestä se on paras joululeffa, mutta mä en silti ikinä tyylin katso sitä, koska en mä ole ikinä telkkarin ääressä siihen aikaan, kun se tulee. Mutta onko teillä Sitten se katsotaan areenasta. Niinpä. Mulla on jouluna muutenkin tekemistä, kun olla telkkarin ääressä. No, that's your loss. Niinpä. Mutta siis aika monella on tää lumiukko-elokuva, mikä pitää aina katsoa aamuisin. Mutta siis rehellisesti sanottuna, mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä elokuvaa. Mun mielestä se on niinku Se on aika koskettava. Se on niin munkin mielestä. tylsä. Me kyllä välillä katsotaan se aamuisin, Sama. mutta ei aina ole just hereillä silloin, kun se tulee. Mutta Jep. mulla ei oikein mitään tollasta, mutta sitten aina kun mä oon siis iskällä, ne siis aina laittaa päälle sen joulupukin kuuman linjan. Joo, meilläkin on kyllä sitä katsottu. Juu. Monesti aamuisin saatan Joo. edelleen katsella sitä, tai päivällä. Mä en muista, Jep. mihin aikaan se tulee, mutta joskus kun mä Mun oon mielestä se telkkarin on ääressä- jostain Sitä- 8 niin- 12 niin tai tulee. jotain Joo. semmoista. Ja Mites? siis aamuun kuuluu aina siis riisipuuro. Se on pakko olla jouluaamuna. Maistuu. Mites Lauran perinteet? No, ne on aika paljon muuttunut aina silleen niin kuin tavallaan vanhempien elämäntilanteiden mukaan, että miten on niin kuin just, että on vietetty aina silleen joka toinen joulu ja sitten vähän aina ollut eri paikoissa ja joskus on ollut joulukirkossa ja joskus ei ole oltu ja kaikenmoista ja tänä vuonna aion viettää jouluni nyt poikaystäväni perheen luona, niin se muuttuu vielä tavallaan. Että aina vähän eri juttuja. Joo. Jännittävää. Tämä on outoa ajatella joskus viettää joulu jonkun puolison perheen Mutta kanssa. siis, koska se on oikeasti varmaan
enhän siis ole parisuhteessa, niin en tiedä, mutta voisin kuvitella, että se on niin kuin haastavaa jakaa se, missä niin kuin on. Varsinkin, jos vielä on vanhemmat eronnut, koska sit on niin monta paikkaa, missä voisi olla sen. Mä ajattelen silleen, että mä oon tosi semmoinen, että mä haluan oman tilani kuitenkin, vaikka olisin parisuhteessa. Niin tässä tilanteessa ainakin en tiedä tulevaisuudesta, mutta mä ajattelen niin, että mä haluaisin viettää joulua silleen oman sukuni kanssa ja hän voi viettää oman sukunsa kanssa. Toki hän on siis tervetullut vaikka meidän jouluun, mutta silleen, että voi kyllä painua ihan. No kyllä mäkin vähän ajattelen tolleen. Niin. Ehkä. Jep. En mä tiedä. Riippuu. Joo, melkein kun on niinku just molempien vanhemmat eronnut, niin se on sitten on niinku ihan sikana paikkoja, missä pitää tavallaan käydä. Mutta tänä jouluna se oli silleen helppo päätös, koska mä en tiedä oikein mitä jouluperinteitä meillä nyt tänä jouluna on, niin ehkä se on kiva mennä sitten sinne. Ja on kiva myöskin tavallaan nähdä silleen, koska on aina elänyt sitä niinku meidän joulua, niin sitten, että miltä oikeasti jonkun toisen joulu näyttää, koska on kyllä. Kaikilla on tavallaan niinku samoja asioita, mutta sitten ihan silleen eri asioita. Jep. Jotenkin ihan niinku outoa. Mä haluan sanoa tähän vielä, että siis toinen jouluelokuva, jonka mä oon mun siskon takia nyt katsonut joka vuosi ja katsomme varmasti nyt taas, on se Kadonnut joulupukki. Vaikka se on uudempi. Se on vähän random. Se on vähän random, mutta se on ihan... Se on kyllä aika hauska. Siis se on mun pikkusiskon lemppari. Se katsoo sen aina. En tiedä siis toki on enää, koska se on kasvanut, mutta uskon, että on. Mutta yhtenä jouluna, siis se varmaan katsoo sen joka päivä. Siis joululomalla. Siis katoiko te, tuli tästä mieleen, niin lapsena niin kuin joulukalenteria tai sitä tonttutuolianteria. Se on niin kuin paras, koska ne nykyään joulukalenterit on mun mielestä ihan hirveitä. niin on. Ja sitten me katsottiin monesti joulukalenteria niin kuin koulussa aina. Joo, sama. Me ei katsottu koulussa. Histamiini. Meidän perheessä siis suuri suosio on The joulukalenteri. Se, missä on Näsä ja sitten ne tontut, jotka puhuu niinku finglishia. Mä en kyllä. Ei kuulosta. It's hard to be a tonttu mies. Mikä toi on? Miksi mä en saa päähän? Mä niinku kuulostaa. Se on best. Mä en ole katsonut niin pitkään aikaan, koska mä en ole kauhean hyvä tuollaisessa sitoutumisessa. Että mä saatan katsoa aina silleen yhden jakson, mutta silleen, että mä katsoisin joka päivä, niin en pysty. Mä yritin viime jouluna äitin kanssa katsoa. Mutta sitten se jäi kesken ja mua häiritsee se edelleen, niin mun pitää nyt mennä porukoille olla silleen, katsotaan se viime vuoden joulukalenteri loppuun. Tonttutuolianteri oli kyllä paras. Se oli kyllä niin hyvä. Se on oikeasti, mä rakastin sitä, tai siis rakastan edelleen, että iso kunnioitus sille Eihän näyttelijälle. niissäkään niinku oikein silleen, tai siis tapahtui niissä, mutta silleen ei periaatteessa. Niin. Se on joku 5 minuutin pätkä, mikä joka päivä tulee. Voi on silmä. Mä rakastin sitä. Ja Histamiini Aasia, mä en tiedä, tiedättekö se edes. Se on vanha joulukalenteri. Mä oon kuullut siis. Musta se kuulostaa kyllä tutulta, mutta Ala-asteella katsoimme sitä, se oli paras. Mutta mikä olisi semmoinen jouluperinne, jonka te poistaisitte maailman järjestyksestä, jos te voisitte? Siis jotain poistaisi, mutta tuli mieleen, että onko teillä niinku joulukuusi aina yleensä jouluna? Joo. Onko teillä yleensä niinku ihan oikea kuusi vai silleen? No Meillä siis on se semmoinen joku pihtakuusi. Se ei ole semmoinen perus, vaan siinä on semmoiset pehmeät ne. Joo. Ne. Nice. Niin semmoinen, sit siitä ei tipu niin paljon niitä semmoisia okei. pieniä. Joo. Meillä on muovinen. Siis Tai siis porukoilla on. Meillä on oikea. meillä, mä en tiedä mitä nyt on, mutta siis oikein täytyy olla. Jos on muovinen, niin mä vähän silleen. Joo. Mutta siis ei silleen, kyllä mä ymmärrän, että se on paljon kätevämpiä, että voit uusia käyttää sitä, eikö siitä just tipu niitä, mutta oikeassa kuussa on tunnelma, kun se vielä tuoksuu. Se tuoksu on paras. Jep. Ja siis paras asia oikeasti joulussa on se joulukuusen koristelu. Kyllä. Se on mun mielestä parasta. Ja siis Mä en pienenä jaksa sitä enää. Mä oon ihan kyllästynyt. mä rakastan sitä. Mutta mä en varmaan saa tehdä sitä. Mutta pienenä meillä oli aina niinku mettästä haettu kuusi. Aivan. Mut Miinassa ja, anteeksi, jatka. nykyään, tai silleen niinku äiti on päättänyt, että meillä on sitten semmoinen ostettu kuusi, että se on just ehkä samanlainen kuin teillä, että se just tiputtaa vähän vähemmän ja siinä on paljon enemmän sitä tuoksua mun mielestä kuin niissä metsän kuusissa. Ja se on paljon tuuheempi. Juu, niin on. Niin mä tykkään niistä kyllä enemmän nykyään. Mut niin, minkä poistaisitte? Niin. Mä poistaisin joulupukin. Siis toi on. Se on mun mielestä siis pelottava hahmo. Ei sitä, se on turha. Mutta aika monet lapset pelkää joulupukkia. Niin. Siis oikeasti aina lapsena, kun se tuli, pelkäsin niin paljon. Olin keittiössä, piilossa. Moi Sitten mun piti olla aina mun kanssa siellä keittiössä piilossa, koska mä en uskaltanut olla yksinkään. Ja se on kauhea. Mut siis mä low-key, tai silleen mä en pelkää sitä niinku hahmona, mutta se, että joku random ihminen tulee sun luokse. Ja sit sun pitäisi laulaa silleen. Mä oon silleen, mä en tunne sua. Miksi mä laulaisin sulle? Sä oot tästä rahaa. Miksi mun pitäisi tehdä sun työ?
Siis mä pelkäsin pukkia kanssa pienenä, koska mun vaari oli niinku tosi kova kuvaamaan asioita. Silleen, että se videoi kaiken oikeasti. Niin musta on sellaisia videoita jollain niinku kaseteilla jollain jossain. Kun mä itken, kun pukki tulee, mä vaan itken ja huudan ja mä oon silleen, että on ihan hirveetä. Aina lapsia pitää tolleen traumatisoida. Niin. Nykyään mä oon silleen, että pukki on ihan chilli äijä. Että silleen, jos menee vaikka Rovaniemelle, niin mä oon ihan silleen, mä haluan mennä katsomaan pukkia. Ja mulla on siis pukin kanssa kuvakin. Mullakin. Niin se on ihan siistiä. Siis mä en muista, oliko viime jouluna, kun mulla on myös niin kuin 9-vuotias pikkusisko, niin viime jouluna sillä ainakin vielä niin kuin tuli pukki. En tiedä, tuleeko nyt tänä vuonna, mutta niin siis olin sitten keittiössä senkin jouluna. Se on jotenkin mun mielestä ihan hirveä. Ja sitten kun mä jotenkin, se on vaan niin silleen, että on joku random ihminen, joka vaan esittää pukkia ja sitten se vaan on tuossa meidän olohuoneessa nyt yhtäkkiä täällä kaikki vaan niin kuin laulaa sille jotain. Se on musta jotenkin todella kiusallinen ja omituinen. Jep, se kyllä on vähän. Mutta oliko teillä silleen, että kun aina pyydettiin sille, että tuleeko joku pukin avuksi jakamaan näitä lahjoja, niin oliko se aina suuri kunnia, jos sä pääsit jakamaan lahjoja? No meitä lapsia on ollut niin vähän, että me ollaan saatu kyllä ihan kaikki jakaa, että syylin 2 tai 3. Että... No kun ei meitäkään ihan hirveästi ole, mutta musta tuntuu, että silti aina mun isoveliä vaan pyydettiin eikä mua. Meillä yleensä niin kuin nuorimmat jakone, eli Meillä yleensä tai vaan, Frans. tai en muista enää. Meillä on nykyään noin, että nuorimmat jakaa, eli en saa itse jakaa. En mäkään Paitsi varmaan. saan auttaa. Joo, mulle tuotiin sinne keittiöön ne lahjat. Niin. Oi, pieni. Mutta se lahjan jakaminenkin jotenkin ahdistavaa, kun onko silleen, tuleeko mulle vai ei? Mä saan aina ihan jäätävän kasan. Mä silleen, en. herra jästäs, en mä toivonut mitään. Ja sit siinä mun edessä on sellainen keko. Mä saan niinku ehkä 2. Ja siis ymmärrän, koska niinku saan muuten, jos mä pyydän jotain niistä, mä en sitten, voitko ostaa? Joo. Mutta silleen, kyllä se aina masentaa, kun toisilla on hirveät kasat, sulla on se 2. No joo, toi on kyllä vähän. Mutta mitä mieltä te olette siitä, että niinku palkataan ulkopuolisia joulupukkeja? Tai silleen Meillä on aina mieluummin tehty joku silleen. suvun sisäinen vai silleen ulkopuolinen? Meillä on tehty No, silleen mä en tiedä, palkattu. ketä meillä on. Siis mäkään en niinku, just silloin lapsena en tiennyt, niin sitten just se on ilmeisesti just joku niinku palkattu pukki ollut. Ja nykyäänkin se on ollut joku palkattu, mutta sitten se on ilmeisesti ollut joku semmoinen, ketä kuitenkin niinku muut on silleen tuntenut. Niin ei se sitten ole, mutta kyllä niinku, jos ehkä pitää kuitenkin olla tommonen, koska ei meillä ehkä ole semmoista tyyppiä, ketä voisi niinku siitä lähteä ja olla silleen, että niinku, Sama. eikä myöskään ole ketään semmoista, ketä ei niinku tulisi tavallaan siihen meidän jouluun, joka Niin. sitten tulisi niinku. Spoilers nyt kaikille sitten, mutta meidän joulussa oli silleen, että mun tädin mies aina, se on niin kuin monesti muutenkin muualla, niin sitten sen aina piti lähteä esim. Työkeikalle, kun se tekee sellaista työtä. Ja sitten yhtäkkiä tulikin joulupukki ja se ei kerennyt näkemään sitä. Sitten oltiin, että missä se nyt on se tädin mies. Meneekö toi niinku läpi tai onko toi niinku, että oliko se lapsena aina silleen, että ei se ole se? Juu, Okei. kyllä helposti meni läpi. Okei. Nykyään en toki osaa oikein sanoa, kun ei meillä ole käynyt pukki muistaakseni hetkeen. Mutta minkä jouluperinteen poisin? Siis varmaan jouluruuan, koska en pidä siitä. Tai korvaisin sen jollain paremmalla ruoalla. Joo, Mä voidaan miettiä, mitä mä poistaisin. niin mä en oikein tiedä. Mä tykkään Mäkään. joulusta, niin mä en halua Niin, poistella se asioita. just. Mä poistan vaan niinku joululaatikot, sellaiset porkkanat ja lantut. No siis yksi asia, minkä mä voisin poistaa, on ne lahjat. Koska mun mielestä joulu ei ole lahjoista kiinni, vaan siitä tunnelmasta. Niin ne lahjat on vähän turhia. Tai silleen, olen kiitollinen, että saan lahjoja ja tykkään antaa lahjoja muille, mutta silleen niitä voi antaa mullonkin. Mulle sit pitää antaa lahjoja, koska mä rakastan sitä lahjojen antoa ja saamista ja sitä tilannetta, kun niitä jaetaan. Mä en ylitse nykyään. Onko teillä jo tälle vuodelle joulukalenteria? Ei. On. Mikä Tai itse teillä onhan mulla. Mulla on semmoinen Kinder-kalenteri, se talon muotoinen. Se, mikä on semmoinen tämmöinen. Siellä, Aivan. mun oli pakko ottaa se, koska siellä on niitä Kinder, onko se joku country, tai semmoinen, missä on semmosia, Joo. onko ne jotain kaurajyviä tai Joo, jotain hyviä. semmosia. Ah, Niin se on mun mielestä paras. nice. Mikäs teillä on? Mulla on Red Bull joulukalenteri. Ai niin, aivan. Tää oli tähän, mitä metsästettiin. Very Kyllä. nice. Kunnon Odotan mutkan kautta. innolla. Usko. Ja odotan, koska siellä on sitä uutta granaattiomena makua, niin sitä haluan kyllä päästä maistamaan. Onko siinä silleen, että montako eri makua siinä on? On siinä aika monta, olisikohan siinä ollut jotain 8 eri Okei. makua. Siis mulla on tavallaan, koska mä astin sellaisen kynttiläjoulukalenterin, että se joka on semmoinen, Aivan. mikä sen pitkän kynttilän nimi on?
Adventtikynttilä. Ei, mutta siis Ei, semmoinen, Niin, se on se semmoinen. pitkä. Miksi niitä kutsutaan? No kuitenkin semmoinen pitkä kynttilä, niin sit siinä on aina silleen numerot, että että joka päivä pitäisi polttaa. Ja sitten mä sain myös, tai äiti osti mulle semmoisen, Onko se kruunukynttilä? Ehkä. En mä tiedä. mutta sitten äiti osti mulle myös semmoisen niinku kortin. Se on vähän niin kuin kuvakalenteri, mutta se on semmoinen kortin mallinen. Se on aika hauska. Ja se on vissiin Nice. muumi. Mutta mä aion sitten ostaa, kun tulee joulukuu Kyllä. ja tulee alennusmyynnit, niin mä aion Mm. ostaa jonkun hyvän jonkun herkkukalenterin. Kalenteri shoppailemaan. Mutta mua harmittaa, että mä en pääse avaamaan mun joulukalenteria, kun vaan ensimmäisenä tokana päivänä. Ja sit mä lähden jo Belgiaan ja mä en voi ottaa sitä mukaan. Mutta siis sehän on parasta, kun on reissussa ja sit sä otat monta lukua Ei, kerralla. Se oli jää. aina parasta, kun mun vanhemmat on eronnut, niin sit kun oli äitillä ja iskällä oma kalenteri, ja sit aina kun meni toiselle, niin sait avata jonkun 5 lukua kerralla. Se oli just parasta. Meillä oli joskus äitille silleen, että ne niinku teki tavallaan joulukalenteri tai piilotti niinku niitä ympäri taloja ja sitten piti etsiä. Cute. Yhdellä mun lapsuuden kaverilla, tai siis tunnen hänet edelleen, no joo, mutta siis silloin oltiin aika läheisiä, niin niiden äiti aina teki jonkun kivan semmoisen kauneuskalenterin ja aina ne sai sellaisista pussukoista asioita. toi Se on olisi jotenkin niin cool. Kiva. Niin. Joo. Itse ajattelin uudelleen käyttää, en siis muuten tiedä minkä kalenterin edes haluaisin, mutta ajattelin uudelleen käyttää viimevuotisen, jonka hyvältä ystävältäni sain, jossa on siis biisejä meidän ystävyydestä. Joka päivälle on oma biisi, joka kertoo jotain tarinaa. Ihanaa. No kun me juteltiin vähän tästä mun unelmasta päästä Lappiin ensi vuonna, teidän kanssanne siis, ja tehän siis myös tulette sinne minun kanssani, niin siitä semmoinen kysymys, että lähtisittekö te kausitöihin Lappiin? Lähtisin luultavasti. Vaikka heti, tai siis olisin voinut oikeasti jo tänä vuonna mennä, jos ei ole sitä koulua tässä vähän tiellä. En välttämättä. Mä lähtisin, koska mulla on myös semmoinen pieni unelma, että mä haluaisin asua jossain kohtaa Lapissa, Sama. niin kuin ainakin vähän aikaa. Joo. Sama. Me puhuttiin Lauran kanssa tästä siinä mielessä, että se olisi yksin vähän ikävä lähteä Niin töihin. ois. Silleen, että olisi yksin keskellä metsää, kun esim. Meillä ei kummallakaan, en ainakaan usko, että on sukua Lapissa tai Niin. silleen muutenkaan, niin siellä olisi oikeasti aika lailla yksin. Ja sitten kaikki muut olisi tosi niin kuin alhaalla Suomessa. Niinpä. Niin se, että jos lähtisi vaikka tällä porukalla, Niin. niin sit se Se olisi tosi olisi hauskaa, cool. että sit siellä olisi joku mökki ja sitten siellä olisi omat huoneet ja jengi hengaisi siellä. Jep. Sitten voisi lähteä tontuksi. En usko, että tässä ehkä elämässä enää tulee sellaista tilaisuutta tavallaan mennä, koska, tai no toki jos tässä nyt työttömäksi koulun jälkeen jää, niin mikäpä siinä sitten, mutta Siis musta olisi parasta just siinä, että saisi mennä yksin. Ei tarvitsisi nähdä ketään. Mutta mä oon monesti kyllä nähnyt, että ne majoittaa ne tontut sellaiseen isoon. Niin Nehän asuu majoittaa. vissiin kaikki yhdessä. Niin... Niin, ja Joo. siis onhan Lapissa paljon muitakin töitä, kun ollaan No tonttu, on, koska on. aina sinne ravintoloihin ja niihin Jep. laskettelukeskuksiin Jep. jätetään. Mä lähtisin oikeasti niinku todellakin. Ja sitten ainakin, kun mun äiti muutti sinne Muonioon hetkeksi vuodeksi, niin siis eihän se legit saanut olla yksin, koska siis kaikki halusi tietysti tulla vierailemaan sinne, koska kaikki haluaa mennä Lappiin. Niin, Niin. silloin olisi siis Joo. joka viikonloppu jotain vieraita siellä. Okay. Ja sitten se oli silleen, saisinko mä olla hetken yksin? Mutta mun mielestä mä haluaisin just muuttaa ja just silleen, että mä vaan voin olla yksi siellä ja olla vaan, ja sitten käydään töissä ja vaan illata siellä. Mutta se on jännä, että esimerkiksi Laurakin ajattelee tolleen, että niinku, ei välttämättä tuu tilaisuutta, kun sitten taas kerran me puhuttiin tästä Sarankaa. Mä ajattelen Niin, just me oltiin molemmat silleen, että sitten kun koulu loppuu, niin meillä ei ole enää mitään velvollisuutta. Mikään ei velvoita mitä mihinkään. Me ollaan niinku ihan oikeasti, me voidaan lähteä minne vaan, me voidaan tehdä mitä vaan. Jep. Ilman, että mikään sitoo meitä mihinkään. Ja sitten varsinkin, että jos tekisi töitä vuoden pari, vaikka siis Niin. jossain kassalla tai jossain vaan niinku peruspaikassa, että vaikka tienaisi niinku säästöön, niin sitten hän voisi muuttaa Lappiin vaikka ilman mitään rahaa huolia ja hengata siellä silleen. no vois, mutta kyllä mä nyt haluan ehkä alalle töihin ja niinku No niin, mutta sellaisia juttuja tehdä. niin, Mä jotenkin niinku enemmän tommoset asiat sidon niinku siihen, että tavallaan just joku välivuosi tai joku niinku tommonen nuoruus. En mä jaksa enää joskus vanhana lähteä mihinkään. Mä ajattelin, että koulun jälkeen voisi vetässä taas välivuoden. Tai se riippuu vähän. Pakko saada kyllä rahaa jostain, mutta... mä en vaan tiedä, kutsutaanko tästä enää tavallaan välivuodeksi, jos sä menet vaikka kassalle töihin. Sitten sä oot vaan työelämässä. Niin, mutta Niin, tiedätkö mut- silleen, että voisi vetästä vuoden ilman töitäkin. Mutta silleen se voi myös olla vähän pakollinenkin asia. Riippuu miten tämä työ, Niin. Niin. mikä tämä on, työtilanne meidän Suomessa nyt tulee muuttumaan tässä muutaman vuoden
päästä. Ja sitten muutenkin, vaikka mä pääsin jonkin töihin, mä oon siellä 10 vuotta, niin kyllä mä voin 10 vuoden päästä mä oon vaan silleen, mä vaan lopetan mun työt ja vaan lähden. Niin, ja sitten varsinkin se, että kun ethän sä ikinä tiedä, jos sä pääset vaikka alalle, jos tienaa tosi hyvin, tai pääset tekemään jotain projekteja, että sä saat niinku tosi hyvät massit. Jep. Niin sittenhän sä vaan ostat jonkun mökin Lapista ja meet Niinpä. vaan sinne ja oot silleen, ai että. Manifestoin tämän. Joo, esim. Tää ala kyllä mahdollistaa etätyöt. Niin. Niinpä. Ja se, että sä voit olla etätyöläinen aika monessakin asiassa. Jep. Ja muutenkin siis sähän voit olla töissäkin ihan helposti jossain pohjoisessa, varsinkin nythän musta tuntuu, että elokuvatuotantoja tosi paljon pohjoisessa Joo. ollut. Jep. On kyllä Ja totta. niinku, kyllähän siellä tarvitaan tapahtumatuottajakin ihan tosi Niin. paljon. Toki ei ehkä niin paljon siellä ole paikkoja, mutta No mutta esim. No kaikilla mutta kyllähän kaupungeilla ja rinteilläkin kunnilla. on tapahtumia. Tämä on tämä, kuinka parisuhde muuttaa ajatteluasi. Niin. Mun, Ei siinä, tykkään elämästäni ja haluan siitä tällaista. mun puoliso saa sitten keksiä ihan omat asiansa. muuttaa mukana. Niin. Ei kun kato, on helpompaa kuin ei ota sellaista. Mutta siis pohjoisessakin on se ongelma, että vaikka sinne tarvitaan tosi paljon kausityöntekijöitä, niin siis siellähän on myös tosi huono asuintilanne. Siis eihän totta. niillekään ole siis legit Joo. kämppiä siellä. Ja muutenkin työtilannekaan, en tiedä onko miten hyvä. Kyllä mä haluaisin. Voisin mennä haluaisin. Sodankylään. Otetaan tähän joulujakson tai jouluspesiaalijakson loppuun vielä tämmöinen joulunen herkku vai huti. Ja aloitetaan kovilla. Lol. Eli kovat paketit. Herkku. Herkku. Yksimielistä porukkaa. No mites pehmeät paketit? Herkku. Herkku. Molemmat on mun mielestä hyviä. Mun Samaa mielestä mieltä. pehmeät ei, koska jos siellä on vaatteita, niin silleen haluan kiitos itse valita vaatteeni. Ja sitten ne saattaa olla väärän kokoisia tai jotain. Ja aina jos se on pehmeä paketti, se ei voi olla kirja. No Voi ei. Mutta pehmeässä paketissa voi olla lakanat tai pyyhkeet niinpä. tai verhot tai vaatteet. No mä haluaisin mielellään valita nekin itse. No, Okei. niin, no, jokainen tyylillä. Mun mielestä pitää olla silleen tasaisesti molempia vähän. Jep. Joo. No entä sitten joulumarkkinat tai tuommoiset joulutorit? Iso herkku. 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 Joo. Harmittaahan sikana, että mä varmaan missään tänä vuonna mun lemppari joulumarkkinat Jeppiksessä, kun olen muualla silloin. No. Mutta niissä on tunnelmaa, vaikka sieltä ei ostaisi mitään. Mä haluaisin on. mennä sinne Helsingin, en tiedä mikä se nimi nyt on, Se on mutta joku syömään Tuomaan-markkina. sitä puuroa, mistä puhutaan, se hittipuuro. Mäkin haluaisin. Mä niin paljon haluaisin mennä oikeasti. Se vaikuttaa niin hyvältä. Näit Mä sä, voin kun tulla nyt sinne niillä on vaikka. se karamellisoitu päärynä ja Mutta se ei ollut sama auringosta. paikka. Eikö? Ei. Mitä? Juu. Mä olin ihan varma, että se oli siellä. Joo, ei ollut. Se on eri paikka. Tai siis mä en ole varma, onko se samassa Tää. paikassa, Joo, mutta mutta mä haluaisin kans. juu. Laura on tehnyt Kyllä. tutkimuksensa. Research. No mites sitten joulukirkko? En ole varmaan ikinä käynyt, mutta mä sanon silti, että herkku. Mä oon niin joinain vuosina käynyt. Mäkin sanoisin herkku, koska mun mielestä, vaikka mä en silleen yleisesti tykkää käydä kirkossa, niin siellä on semmoinen kiva tunnelma. On. Ja siis yleensä muutenkin joulun aikaan tai niinku joulukuussa on niitä kauneimpia joululauluja. Ja niissä on tunnelmaa. Ja Ne sitten on myös best. esiintyjä kirkossa. Mm, On niin tosi onkin. paljon joulun alla. Jep, Joten sinänsä joulukirkko, joo. niinpä. Mäkin sanon, että herkku. Ja sitten tästä tuli mieleen yksi hauska tarina, kun joskus silloin lapsena oltiin joulukirkossa ja siihen aikaan meitä oli just silleen niin kuin monta lasta. Niin sitten, koska ei lapset ei nyt ehkä ihan niin siellä viihdy, niin sitten meillä oli haaste, että kuka on pisimpään hiljaa siellä kirkossa, niin sitten sai jotakin tyyli 5 euroa. Wow. Wow. Joo, Kuka voitti? mielestäni minä, koska mä olin vanhin. Wow. Niin sitten mä osasin olla niin kuin Hyvä Laura. Ymmärtää Hieno tämän. homma, Laura. Onko jouluna se, pakko kysyä, mutta onko jouluna se yökirkko? Vai milloin pidetään niitä Joo, yökirkkoja? se on Eikö se niitä ole jotain jouluna jo? jouluyön messu, kun Niin, se on tyyli. Siellä olisi hauska käydä Niin, joskus. kun monesti äiti on vaikka silleen, että mennäänkö, mutta sitten mä oon vähän sellainen, en mä jaksa. Siis Mut pitäis kyllä. viime jouluna mun mummu myi jotain tyyliin mattoa tai jotain jossain Facebookista tai tori.fi, en muista. Ja sitten siis sen tuli ostamaan jouluyönä joku pappi, joka oli menossa johonkin pitämään, niin kuin, että se ilmeisesti oli käynyt jossain pitämässä niin kuin jouluyön messun ja hän ajoi niin kuin sitten vammalan läpi ja sitten mummu jätti sen sinne johonkin tyyliin ovelle ja se oli käynyt hakemaan sen sieltä yöllä sitten. Vähän niin kuin joulupukki, mutta Joo, niin kuin niin. reverse. Sitten mummo oli ihan silleen, että en mä nyt tiedä, onko tämä niinku yhtään, että voiko tähän luottaa, mutta oli sitten vissiin kuitenkin ihan oikea juttu. Että se oli laittanut Mielenkiintoista. herätyksen sitten joskus yöllä, että niinku, mihinkä Joo. aikaan se tulee suurin Okei. piirtein. Nice. Okei. Tämä oli hämmentävää. Joo.
No entä sitten joululahjojen ostaminen Alesta, vaikka Black Fridayna? Mun mielestä ihan herkku. On, herkku. Herkku, jos on just joku hyvä alennus ja sitten tavallaan joku tarpeellinen asia, minkä Niin. ostaa. Mäkin sanon, että pieni herkku, koska just Alessa on vaan se, että siellä tulee monesti just turhaa. Jep. Mutta just se, että jos on niinku varma, että joku haluaa esimerkiksi jonkun tietyn lahjan, sitten se on tarjouksessa, sitten sä ostat Jep. sen sille siitä. Jep. Niin herkku. No entäs sitten joulukoristeet? Herkku. Herkku. Herkku, mäkin sanon. Mä sanon huti, paitsi joulukuusi ja sen koristelu. Mm. Mun mielestä jouluun menee ihanasti siis esimerkiksi kausivalot. Kyllä. Niin, Niin sitten kun menee. niistä tulee joulutunnelma, niin mä Mm. lasken ne silleen jouluvaloiksi. Siis valot on oikeasti ihan jees. Ja mulla on varsinkin semmoinen, tai mulla on se vieläkin, mutta nyt se ei ole ylhäällä, mutta pienenä oli aina mun ikkunassa semmoinen enkeli. Mm. Semmoinen valo, joka on se Joo, enkelimallinen, ja se oli joo. best. Ja sitten aina parasta oli, kun mun mummilla on semmoinen, kun hän oli siis tosi uskonnollinen, niin semmoinen Jeesuksen semmoinen seimi, jota mä sain. Se oli aina, se oli mun jouluperinne aina, että joulukuussa meni mun mummille ja sitten me laitettiin se esille. Joo. Mutta siis nykyään sen takia huti, koska oikeasti mä käytän tähän mun äitin perusteluja, koska se johtuu siitä, että ne on hirveä työmaa laittaa. Ja sitten sä et vaan ikinä jaksa ottaa niitä pois. Ja sitten ne on vaan ympäri vuoden siellä. Kätevää. No ei oo. Sulla on kaikki niin kuin noi koristeet, mitä kuin pääsiäiskoristeet, kaikki siellä vaan niin kuin samaan aikaan. Jep. No entäs sitten tämmöiset rumat joulupaidat? Herkku. Herkku riippuen siitä, tuleeko sitä käytettyä niin oikeasti. Joo. Mä sanon ehkä, että huti. Mäkin sanon ehkä huti, en ole käyttänyt enkä omistanut, mutta kyllä ne välillä on just ihan hauskaa johonkin tiettyyn yhteyteen. Jep. Nämä on just hauskoja, mutta sitten esimerkiksi tätäkään mä en välttis laskisi niin rumaksi joulupaidaksi, No joo. koska tämä on yksi mun lempipaita, Ja niin tota mä voi käytän mun tätä mielestä muutenkin. käyttää just muuten. Tosta Niin ei toi voikin. on niin semmoinen joulun Ei, ees. niin, ei tosta heti niin kuin ajattelisi, että toi on Joo. joulupaita. Jep. Eikä tästä niinku, ei siinä ihmiset nyt tiedä ole tästä. silleen. Niinpä. Niin. Nämä on Ja ehkä siis- ainoat nämä niin. Niin mä oon miettinyt, että onko noi siis tulitikkuja vai puita? Mun mielestä ne on tulitikkuja. Niin Joo, munkin mä luulen. mielestä. Ihan väärässä on. Mutta siis mun mielestä ne paidat on okei, jos sulla on niinku yksi semmoinen. Joo. Tai Joo. yksi tai kaksi. Joo. Se on fine. Mutta jos sulla alkaa olemaan niinku joku 10 niitä, niin sitten ne on vähän Joo. turhia. Ja sitten mun mielestä ne on turhia, missä on jotain valoja tai muuta, kun ethän sä vois Joo. pestä sitä. Ja Niin, mä olin Joo. silleen, että mä ostin just sellaisia, jossa on jotain valoja. Pestä voi mitenkään pestää ja Niin. jotenkin mä en usko, että se on kauhean No, silleen, mutta jos, se hajoaa ja sitten se vaan... niin, mutta jos mä Jep. käytän sitä kerran vuodessa, niin niin. ehkä sitä ei tarvitse pestä. Niin. Tuulettaa vaan. Mutta just se, että se on ehkä vähän myös epäkäytännöllinen. Niin. Mulla on ollut semmoinen paita, joka ei kyllä liity jouluun, mutta semmoinen, että siinä on tässä semmoinen kuva. Ja sitten siinä on semmoinen patteri, että kun puhuu, niin se välkkyy. Okei. Mun iskä toi sen Havailta. Nice. Herreestas. No niin, nyt tämä jakso on valitettavasti lähellä loppuaan. Ja valitettavasti koko kausi Mm. on ohitse. Kyllä. Joulussa sieltä tulee ihan kohta. Ja toivotamme makeata joulua kaikille meidän kuuntelijoille ja myöskin, Meille. niin, ja uutta vuotta Niin, myöskin. Niin. Kyllä. Että kaikilla menee ensi vuosi hyvin ja joulu muutenkin. Kyllä. Ja ehkä nähdään ensi vuonna, ehkä ei. Se on vielä hieman auki tässä meillä suunnitelmat. Sikseen. Sikseen. Mutta kannattaa pysyä meidän somekanavissa ainakin läsnä, koska Kyllä. siellä me ilmoitellaan sitten, kun me Joo. vähän tiedetään jatkosta, että Kyllä. kuinka me tämän kanssa tehdään. Mutta haluamme kiittää oikein paljon, että kaikki on kuunnellut näitä meidän jaksoja ja nehän jää kaikki kuunneltavaksi edelleen, niin niitä saa kyllä sieltä käydä sitten uudestaankin kuuntelemassa tai kertoa kaverille, että tämmöisiä on. Kun tulee ikävä. Instagram ja TikTok. Makea Kyllä. juttu. Kyllä. Sieltä löytyy. Ja meillä on ainakin ollut tässä kuvausten aikana todella hauskaa ja on ollut ihana päästä tekemään tällaista tuotantoa. Kyllä. Niin Paljon on toivottavasti- opittu. Kyllä. Ja toivottavasti teillekin on ollut kivaa katsoa meidän jaksoja tai kuunnella. Mm. Ja auttaa meitä eteenpäin tällä urapolulla. Niinpä. Niinpä. Koulun kannalta ja työelämän kannalta. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Joo, Kiitos Ja paljon. Kiitos. Ja kiitos Namituvalle näistä herkuista. Kyllä. Ne oli. Viimeisen kerran sitten. Heippa! Meidät löydät Instagramista, Threadsista ja TikTokista @makeajuttu, joten otathan seurantaan. Kuultais myös mielellään teidän makoisia ja suolaisia ajatuksia jaksoon liittyen
ja niitä voi tulla kertomaan missä vaan. Jaksoa voi suoraan kommentoida Spotifyssa ja YouTubessa tai vaikka IG:ssä. Kiitos, että kuulit meidän ja monien makujen matkassa.